mä en tiedä mitä se on suomeksi, mutta underdog. Nyt kun mä oon tässä nollatilanteessa, niin musta tuntuu siltä, että mulle ei anneta tarpeeksi mahdollisuuksia työelämässä. No kyllä se aika monimutkainen prosessi on, että Työhaku on tuntunut jännittävältä. Tuntuu siltä, että pitää olla saavuttanut jo siinä vaiheessa niin paljon, että voisi saada sen työpaikan. Kyllä se totta kai jännittää. Toivon, että nuoriin työnhakijoihin suhtauduttaisiin ihan samalla lailla kuin vanhoihinkin työnhakijoihin. Olisi mitään ennakkoluuloja, että näkisi mahdollisimman potentiaalia ja antaisi mahdollisuuden näyttää mitä taitoja on. Osaa olla avoin ja osaa ottaa uutta tietoa vastaan. Toivoisin, että siellä olisi hyvä yhteishenki ja se olisi ainakin hyviä ihmisiä, kenen kanssa olisi tehdä töitä. Olkaa avoimia ja ottakaa nuoret vastaan rohkeasti. Avoimin mielin. Ei ole mitään ennakkoluuloja ja antaa mahdollisimman hyvät mahdollisuudet näyttää mitä osaa. Lisää tilaisuutta ja mahdollisuuksia. Tuossa nuoret enemmän huomioon. vaatimukset ehkä on vähän liiga korkeat, että voisi alentaa. Että nuorilla olisi kyllä paljon annettavaa. Ei kato vaan niitä aiempia kokemuksia, vaan että oikeasti näkee, että sillä hakijalla on halu oppia ja halu tehdä sitä työtä. Ja mun tervehdykset on, että olisi kyllä nähdä sitä potentiaalia ja antaa se mahdollisuuksia kasvaa ja saada niitä työkokemuksia sen työaikana. Vaikka se hakijan CV on nollassa tai siellä on ihan muutama vaan, niin että jostakin on aina lähdettävä. Käsiteltäisiin sitä työhakemusta semmoisena ihmisläheisesti ja vaan semmoisena statistiikkana. Ottakaa vaan rohkeasti niitä nuoria töihin ja kuitenkin nuorissa on se tulevaisuus.